Tietotekniikka on isossa osassa myös sähköalalla. Vuoden perusopintojen jälkeen valitset joko tieto- ja tietoliikennetekniikan tai sähkö- ja automaatiotekniikan koulutusohjelman. Valmistut ICT-asentajaksi tai sähköasentajaksi. ICT-asentaja työskentelee tietokonealan ja tietoverkkojen sekä elektroniikkateollisuuden parissa. Opiskeluusi kuuluu myös kulutuselektroniikan korjausta ja huoltoa. Sähköasentajat työskentelevät sähkö- ja asennusliikkeissä, teollisuudessa, automaatio- ja energia-alan yrityksissä sekä huoltoliikkeissä. Toimi, totta kai.